Kaya mo pa, be. Itong part na to, be. Part 5 na. Wala. Ang dami itong, berries. Ringkas, estamos na siya niyon. Ito. Eh, tayo. Oh, Ei. Murku. Jo ei välttämättä myrkykään, mutta ei mitään. Aha. May? Dapat may ano dito. May? Guhit. May guhit na. Ito dito. May ganito. Ay. Para siyang titi. Aray ko. Wala man yung guhit. Hindi wala yun. Aray ko. Inamatay. Ang kinamatay yung mushroom. Hindi ka talaga basta-basta mag-ano, be. Punta sa forest. Wala lang tayo ng, be. Wala na nga siyang Saan ka nakikita? Maasim man. Doon man sila sa daan. Dito tayo siya walang daan. Ha? Ay, malayo na tayo pala. Dah, ang ganda niya tingnan. Parang siyang may coral reef. Nagtrabaho rin pala yan. Yung babae. Na? Ay, ganun. Oh, paano nakikita ko dati? Sabi niya? Nakikita siya. Ay, ganun. Wala naman na din. Ay, oo. Ay, nagkikika pala yan. Gagas. Yun pala yung kasama ni Perio. Ay, hindi pala yung... Ay, yun yung... Hoy, yan yung best friend ni Perio pala. Yan ang best friend ni Perio. Yan lagi niya kasama. Ay, oo pala. Naalala ko na siya. Kaya pala kilala niya yung mga Shinty. Joku elukka tehnyt. Niin. Kummallisia. Eikä varmaan on hullumies. Joku hullu
Holomies. Niin. Minä sanoin, että karhu, mutta... Ei karhu. Ei varmaan, ei karhu. Niin. Ei oo karhu. Ei, tässä on karhu. Mutta siellä on karhu. Juksi vain. Niin, karhu tekisi varmaan vähän... Paljon. Oikein. Ja ei ole hiljaa. Karhu ei ole. Täällä hirviä ole, koska ei ole hirvikärpäsiä. Ei ole hirviä. Ei. Ei oo karhu. Karhu on. Ei tule. Mikä on? Hirvi ei oo. Ei ole hirviäkään. Vielä on karmi metsässä. Mitä on nyt? Karme. Käärmeitä. Niin. Joo. Paljon karme. Paljon käärmeitä. Niin, Onko myrky. vaarallisia? On todella. Ai, Myrky paljon. Kubra. kobra. Niin, paljon Filippiineillä on. Tämä ei ole semmoista on Filippiineillä metsässä, ei tämmöistä. Siinä kun menee metsässä, ei luittu sinun kaverin. Ei ole sama. Siinä katsoo siisti. Niin. Niin, Filippiineillä ei ole. Ei oo. Ei ole. Mitä siellä metsässä on? Koska puut on ei sama ja sydän. Puu on Niin, siis joo. semmonen puut on silleen menee. Joo. Joo, ei ole Sieltä tämmöistä. kyllä hyppää ne käärmeet. On. Hyi. Onko ne puussa? Ei ole tämmöistä pulko, ei ole. Siellä on paljon, paljon tämmöistä. Joo, sen takia on Niinku viidakkoa. paljon karme. Se on vaarallista käydä metsässä. Ei kannata lähteä. Ei tarvi. Minun mummulle, mikä on? Nämä on tämmöisiä, tiedätkö, mitä nämä? Nämä on näitä tämmöisiä niin kuin värjäyssieniä. Näitä käytetään värjäykseen. Vaikka lankoja, Joo. jotain. Niin. Minkä värinen? Onko se tämmöinen ruskea? Ei, kun niistä tulee vaikka ihan minkä värisiä vaan. You can use to, mitä se on, värjätä. To get colors and then you can knit the lanka. No ja, mutta se on hyvä, on peruna. Porkkanat ei ollut kovin hyviä ja punajuuret. Niin. Myyrät söi punajuuria. No niin, peruna on hyvältä. Hyvältä. So wala kaming dala. Wala kaming bit-bit. Oi kaulla. Ako lang walang bit-bit. Me ollaan tuon Pilpan tie varassa. Niin. Pelpa. Tie. Meron ka bang dalabi? Mulla on paljon. Onko? On, kato. Wow, ihana on paljon. On paljon. Paljon on niya. Paljon on niya be. Sulla on paljon. No niin. Se on hyvä on. Minä nyt pelpa. Kärpäsieni, poisonous. Aha, joo. Nobody likes. But, Se on kaunis. Tiedä. Tiedä, kaunis. Turha. Turha. Not minä pelpan. Joo, tiedän. Tosi kaunis. Punainen. Tosi kaunis. Missäs Vanessa on? So, Onko Vanessa jossakin? hei, se on murkua. Älä poime. Siellä tulee. Ei saa nykiä. Ei saa nykiä. Suoraan, että kävellään kun Pilppaa? Joo. Kävellä syrän. Sitten saatte kantaa. Kuka ottaa reppuselkään? Reppuselkä. Te olette hyvää kuntoisia, kun teette töitä siellä, niin
Reppuselkää. Reppuselkää niin kuin tästä. Riposelka on tamusta. Pigi ba? Reppu. Niin. Se reppu se. Riposelka. Okei. Okay. Mitä? Sulla on. Hoy, poisonos! Aha. Niti sieni. Teto ko ni sieni. Eläpä ne suuhun sitten ainakaan sormia. Bi, magano ka, Bi? Älä nuole. Mahugas ka ng kamay. Joo, parempi kuin ei very poisonous, so not Touch. Uy, nagtatouch na siya. Mapapoison niya si Vanessa. Yan lang yung kuha namin, guys. Ang dami namin nakuha sa ilang oras namin pagano. Oh, ang dami ko nakuha. Okay. Oh, proud si Edith to. Ang dami niyang kuha. Bigay ka na ito sa'yo, Bi. Na. Oo. Kainin na namin yan, Bi. At least na-experience mo, Bi. Lagyan natin ng gulay yan, Bi. Ganito pala, hindi na mahuli. Baka mamatay tayo. Ha? Sabi niya, iya, makain daw. Pag makain yun, hindi. Maganda kaya yung puti niya, Bi. Sige, pareho yan sa'yo. Ay, malaki din itong nakuha mo. Pag sinabi makain, makakain yun. Kahit naman di makain. Alam niyo naman. Sana last year nalaso na kami ni Vanessa. Oo, marami kong kahapon. Ay, marami nung last year. Hindi yan, Bi. May lason man yun daw. Yan, may angkin mo kanina. Oo. How was the experience, guys? Do you want to come back again? No comment. Pagod na si Edith. Halatang pagod na. Ha? Bi, maganda dun. Bi, mag-video tayo, Bi. Dun sa may river. Ay, lake. May river. May lake pala, Bi. Lakas ng utot. Ano yan? Bloopers. So guys, 2 oras kaming palakad-lakad. Pero wala kaming nakuha. Kasi daw, hindi daw maganda yung tubo ng mga mushroom ngayon. Napapagod na siya. Napapagod na po, guys. Pero, palike na lang. Chung chung. Palike na lang ang video ko. Ano ba? Sa pilitan na to. Diba? Para man masaya tayo. Lan mawawala sa'yo magla-like ka. Ang akin. Bakit ang lit ng sa'yo? Hello. Please subscribe, like, and comment. To our vlogs. Kaya namin to, guys. Maglalakad kami ng 1 kilometer. Ay, lobat na ako. Paano ko uuwi? Bakit? Mag-charge ka. Bye! Kitos, palyon! Naharantos!